Kaikki teistä tietää tämän tunteen. Eli sen, kun sä selaat Pinterestiä tai jotain muuta appia, ja sä näet siellä jonkun ihanan vaatteen, ja sä mietit vaan, että oikeasti mistä toi on. Ja ehkä löytyispä se second handina. Esim. Mä näin nyt tällaisen ihanan harmaan blazerin, ja täällä Bouqtissa on tämmönen superominaisuus, että sä voit etsiä kuvan perusteella vastaavanlaisia tuotteita. Siis miksei kukaan ole keksinyt tätä aikaisemmin? Siis tää on ihan superkätevää. Laitat ton tuotteen vaan tohon kehykseen, ja sit Bouqt ehdottaa sulle samantyylisiä vaatteita. Kattokaa, näitä on ihan pilvinpimein. Tässäkin joku myy Jyväskylässä. Ai niin, täällä voi myös voltata tuotteita. Mä voisin vaikka voltata ton, jos mä haluaisin. Myyminen täällä on myös ihan sairaan helppoa. Sulla on täällä valmiina kaikkia tuotteita, jotka oot joskus ostanut netistä. Lähes kaikki tiedot löytyy siis valmiina. Valitset vaan tuolta, millä hinnalla haluat myydä ja missä kunnossa tuote on just tällä hetkellä. Sen jälkeen katot vaan, mikä olisi sopiva paketti ja ei kun myyntiin. Ja tämän myynti-ilmoituksen tekemiseen mulla meni 25 sekuntia.